Joo, kiitos ja hyvää iltapäivää kaikille. Eli pyydettiin tämmöistä aihetta käsittelemään, jossa yhdistynyt mielenterveyden edistäminen ja itsemurhien ehkäisy. Ja tämä mielenterveyden edistämisen osuus tulee kyllä havainnollisesti esiin, että miksi se on yksi tämmöinen vaikuttamisen kohde tai keino, kun sitten mietitään itsemurhien ehkäisyä. Mutta ensin, mitä tämä mielenterveyden edistäminen, siis miten sitä voidaan edistää. Että sitä voidaan tietysti tehdä eri tasoilla, yksilötasolla, parhaiten ehkä niin, että tuetaan jo pienestä pitäen itsetuntoa ja vahvistetaan tätä elämänhallintaa ja aikuisiellä sitten tietenkin vielä lisäksi ajanhallintaa. Yhteisötasolla tärkeä asia on se, että vahvistetaan tätä sosiaalista tukea, kasvatetaan sosiaalista pääomaa ja annetaan myös niin kuin mahdollisuus osallistua omaan elämäänsä, mutta siis olla osa yhteisöä. Ja lisätään sitten myös niin kuin ympäristön, lähiympäristöön, kauempienkin paikkojen viihtyisyyttä, jossa ihmiset viettävät aikaansa ja tehdään ne turvallisiksi. Ja sitten yhteiskunnan tasolla hyvä keino on turvata taloudellinen toimeentulo, jotta ei sitten eriydy ja vieraannu yhteiskunnasta täysin ja tehdään sellaisia päätöksiä, jotka nimenomaan vähentää syrjintää syystä mistä tahansa. Ihmisillä on tämmöinen inhimillinen taipumus poimia erilleen ne, jotka ovat jollakin tavalla erilaisia kuin muut ja syrjiä, mutta sitäkin tietysti voidaan aktiivisesti vastustaa tekemällä sellaisia päätöksiä, jotka vähentää syrjintää ja tätä epätasa-arvoa. Mutta hyvän mielenterveyden tunnusmerkkejä, tässä on tietysti muutamia vain, ei suinkaan kaikki, mutta siihen hyvään mielenterveyteen lukeutuu se hyvä itsetunto, elämänhallinnan tunne, optimismi on monessa suhteessa avuksi, mielekäs toiminta, oli se nyt sisällöltään sitten mitä vaan, mutta että se antaa mielekkään tunteen sen tekijälle ja auttaa muita. Kyky solmia tyydyttäviä sosiaalisia suhteita, eli juuri että ne sosiaaliset suhteet muihin ihmisiin on kunnossa ja ovat molemmin puolin koetaan tyydyttäviksi ja hyväksyttäviksi. Ja että erittäin tärkeä kohta on myös tämä, että on taito kohdata vastoinkäymisiä, koska niitä ei voi elämässä välttää. Ja me voimme vahvistaa näitä mielenterveyttä edistäviä tekijöitä silloin, kun me lisäämme yksilön tai monen ihmisen yhteisön sietokykyä ja joustavuutta kohdata vastoinkäymisiä. Parannetaan siis selviytymistaitoja hankalista tilanteista. Sitä kautta rakentuu elämänlaatua ja tyytyväisyyttä, itsetuntoa, hyvinvoinnin tunnetta. Noudattamalla terveellisiä elämäntapoja, niistä on selvästi hyötyä, niihin kuuluu liikunta, ravinto, ravitsemus ja nukkuminen, uni. Ja tietysti päihteiden käytön välttäminen tai pitäminen kohtuudessa niiltä osin, kun ne laissa määritellään. Annamme sosiaalista tukea muille, se vahvistaa näitä mielenterveyttä edistäviä tekijöitä selkeästi. Ja tietenkin tämä huolehditaan siis kaikin tavoin, että ollaan fyysisesti suht hyvässä kunnossa, psyykkisesti tasapainoisia ja myös sosiaalisia muiden suuntaan. Ja tämä taloudellisen turvallisuuden tunteen lisääminen kyllä auttaa myös tässä mielenterveyden edistämisessä. Ja sitten, että asumisolosuhteet ja elinympäristö antaa tukea. Sitten se mielenterveyden edistäminen näyttäytyy tässä. Tässä on nyt itsemurhaprosessi, jos niin voi sanoa. Eli lähtee täältä. Täällä on stressaavat elämäntapahtumat, tilanteet, vastoinkäymiset, menetykset. Niitä ei tietysti kukaan voi välttää. Niitä joutuu kohtaamaan jossain vaiheessa elämäänsä jokainen. Eli jos me pystytään tänne vaikuttamaan luomalla niitä taitoja selviytyä tämmöisistä stressaavista tilanteista, vastoinkäymisistä, me voidaan auttaa siinä asiassa, että ei esimerkiksi synny toiveita kuolemasta tai itsemurha-ajatuksia.
Toinen tämmöinen itsemurha-ajatusten keskeinen taustatekijä näiden stressaavien elämäntapahtumien lisäksi tai ohella on mielenterveyden häiriöt ja niistä etenkin mielialahäiriöt ja niistä suurin ryhmä eli masennus muodossa tai toisessa. Mutta tietenkin myös sitten ne vakavimmat mielenterveyden häiriöt, masennuskin voi sellainen olla, jos se on psykoositasoista, eli todellisuuden taju on hävinnyt. Mutta sitten on myös muita näitä niin kutsuttuja psykoottisia häiriöitä. Niihin liittyy erittäin suuri itsemurhan vaara. Eli itsemurhan ajatukset kumpuavat joko täältä hyvin yleisestä, kaikkia koskettavasta perustilanteesta, joka jossain vaiheessa näyttäytyy muodossa tai toisessa jokaisen meidän elämässä, ja sitten osa ihmisistä, melko suurikin osa suomalaisista aikuisista, sairastaa jotakin mielenterveyden häiriötä. Mutta ne, joissa yhteismitallisia, osa niistä on vakavampia kuin toiset tässä suhteessa. No, näitä itsemurha-ajatuksia, ne ovat melko tavallisia väestössäkin. Ne eivät sinällään suoraan johda tietenkään tämmöiseen itsetuhoiseen tekoon, itsemurha-yritykseen, vaan sitä vaaraa edelleen kasvattavat esimerkiksi tietyt yksilölliset piirteet, usein persoonallisuuden piirteet, etenkin jos ihminen on kovin impulsiivinen, siis tekee asioita ennen kuin ajattelee tekojensa seurauksia, tai jos hän on kovin pessimistinen, eli siinä tämä optimismin olo on se vastapooli ja suojaamassa taas tätä itsemurhaan vaaraa lisäävää seikkaa. Samaten jos kokee olemansa jotenkin toivottomassa umpikujamaisessa tilanteessa, oli se sitten taloudellinen ahdinko tai jokin muu asia, ei ole keinoa selviytyä mielestään siitä tilanteesta ulos, niin se lisää huomattavasti itsemurhan vaaraa. Tämän lisäksi tulee sitten tämmöisiä yhteiskunnallisia seikkoja, joilla voidaan lisätä itsemurhan vaaraa, jos tarjolla on avoimesti tai helposti saatavissa tappavia menetelmiä, mitä ne sitten kullekin siinä lähiympäristössä, asumisympäristössä ovat, tai siellä omassa kodissa, jos siellä on tuliaseita ja niihin vielä panokset, siis iso määrä lääkkeitä, jotka yhdellä kertaa yliannoksena otettuna ovatkin tappavia, tai pääsy helposti jonnekin korkean rakennuksen katolle, josta voi hypätä alas, tai mitä nyt missäkin sitten kullakin on. Mutta että jos tällainen väylä on helposti, niin se lisää tietysti itsemurhan vaaraa. Ja sitten tämä imitaatiovaikutus, sitä ei pidä väheksyä, eli median kautta, perinteisen tai sosiaalisen median kautta annetaan valmiita esimerkkejä yksittäisten ihmisten itsemurhakuolemista. Ja mitä enemmän yksityiskohtia paljastetaan, kerrotaan suurelle yleisölle niin, että siis kuka tahansa voi lukea niitä tai kuunnella, nähdä näitä yksityiskohtia, niin sen suuremmaksi se itsemurhan vaara kasvaa. Ja tiedetään tällainen kopiointi, matkimisefekti, jota kutsutaan Werther-efektiksi, copycat effect englannin kielellä. Eli samalla tavalla toteutettuja itsemurhayrityksiä tai itsemurhia nähdään sitten, mitä suuremman julkisuuden tällainen yksittäisen ihmisen itsemurhakuolema on saanut, sitä useammin valitettavasti viikon ja kahden sisään. Nykytilanne Suomessa itsemurhakuolleisuuden suhteen on kääntynyt paremmaksi vuoden 1990 jälkeen, ja nyt ollaan tultu tasolle, että ollaan noin puolet siitä, mitä se oli vuonna 1990, ja tilanne on tältä osin paras 90 vuoteen, mitä Suomessa on ollut. Ja täällä on nämä absoluuttiset itsemurhalukumäärät Suomessa. Tässä on yhteensä vuodelta 2014, ne on ne tuoreimmat tilastot, mitkä meillä on käytettävissä, naisten ja miesten lukumäärät, ja tässä nämä itsemurhakuolleisuusluvut 100 000 henkilöä kohden laskettuna. Ja tilastokeskus on se ainoa viranomainen, joka luovuttaa nämä viralliset tiedot näistä itsemurhakuolemista, eikä meillä mitään muuta tietoa ole käytettävissä. Ja vuoden 2015 luvut tulevat tietoon 30. päivä joulukuuta tänä vuonna. Sitten jos katsotaan tiettyjä ikäryhmiä, nuoria 15-19, 20-24-vuotiaita, pojat, tytöt erikseen esitettynä vuodesta 1970 lähtien, miten itsemurhakuolleisuus on kehittynyt 100 000 henkilöä kohden laskettuna, niin suotuisaan suuntaan ollaan menty. Tässä vanhempien
nuorten poikien osalta selkeästi myös nämä nuorempi ryhmä näistä pojista, samansuuntainen kehityskulku tältä vuodesta 1990 sen jälkeen. Naisten ja tyttöjen itsemurhakuolleisuus on onneksi tietysti huomattavasti pienempi kuin poikien ja miesten, joten voidaan myös ymmärtää, että kovin suuria, nopeita muutoksia ei tämän takia sitten saada aikaan, mutta velvoittaa edelleen tietysti kehittämään ja tehostamaan ja parantamaan itsemurhien ehkäisytyötä ikään ja sukupuoleen katsomatta kaikkialla Suomessa. Ja se kaikkialla Suomessa näyttäytyy tällä tavalla. Kansallisten tilastojen takaa voidaan tietysti nähdä alueellista eriarvoisuutta. Itsemurhien vuoksi menetetyt elinvuodet on tässä nyt laskettu. Ne viimeiset 3 vuotta, mitkä meillä on käytettävissä, niiden perusteella ikävälillä 0-80 vuotta, siis elinajan odotte on asetettu tässä 80 vuoteen ja laskettu 100 000 vastaavan ikäistä asukasta kohti. Ja mitä synkeämpi, tummempi väri on, sen synkempi se tilanne sillä kyseisellä alueella maakunnassa, itse asiassa nämä sairaanhoitopiirit on. Ja tässä huomionarvosta on se, että vaikka väriskaala on sama, niin tässä on huomattava tasoero miesten ja naisten välillä. Eli miestenkin parhaimmilla alueilla, siis jossa itsemurhakuolleisuus on pienintä ja itsemurhien vuoksi menetetään vähiten elinvuosia, niin tilanne on synkempi kuin mitä se on synkimmillä naisten alueilla. Sitten itsemurhakuolemat on yksi osa itsetuhokäyttäytymistä. Toinen osa siitä ovat nämä itsemurhayritykset. Niitä ei systemaattisesti Suomessa tilastoida maankattavasti vielä. Muutoin ei ehkä senkään osalta, että miten itsemurhayrityksen jälkeen annetaan sairaalahoitoa. Siinä kirjaamiskäytännössä on vielä toivomisen varaa. Ja sen ulkopuolelle jää tietysti ne itsemurhayritykset, joiden jälkeen ei haettu tai ei saatu sairaalahoitoa. Eli tämä näyttää vain eräällä tavalla jäävuoren huipun. Tässä nyt on absoluuttisia, ei vain siis 100 000 henkilöä kohti laskettuna taas näille samoille 4 ikäryhmälle, pojille ja tytöille sitten eriteltynä näitä vuosikeskiarvoja aina 3 vuodelta kerrallaan vuodesta 2000 tähän nykytilanteeseen tullen. Eli tämä itsetuhokäyttäytyminen on tämmöinen laaja kokonaiskäsite, joka pitää sisällään siis itsemurha-ajatukset, itsemurha-yritykset ja itsemurha-kuolemat. Tämä on siis suoraa itsetuhokäyttäytymistä, sitten on vielä epäsuoraa sen lisäksi. Mutta että itsemurha on joskus ajatellut näinkin iso osa väestöstä, liki pahimmillaan ehkä joka 3. siis vakavasti ajatellut. Itsemurha-ajatusten yleisyys vuosittain on tuommoista 20% vähän tutkimuksesta riippuen, että missä maassa ja millä alueella tämä tutkimus on tehty. Itsemurha on joskus yrittänyt 6-7% väestöstä. Ja sen itsemurhayrityksen jälkeen sairaalahoitoa saaneesta nyt tiedetään tarkemmin mielenterveyshäiriöiden osuus. Ja se on iso tässä joukossa. Eli miehistä 24, naisista 80%, jotka ovat siis itsemurhayrityksen jälkeen saaneet sairaalahoitoa, sairastavat jotakin mielenterveyshäiriötä. Ja itsemurhan kuolleista mielenterveyshäiriötä sairasti miehistä 92%, naisista 96%. Eli mielenterveyden häiriöt on selkeästi se avain itsemurhiin ja itsemurhan yrityksiin, jotenka mielenterveyshäiriöiden hyvä hoito ja myös mielenterveyden edistäminen sitä kautta on avain itsemurhien ja itsemurhayritysten ehkäisyyn. Nyt joitakin konkreettisia toimia, jotka eivät suoraan kohdistu niin, että halutaan nimenomaisesti ehkäistä itsemurhia tai itsemurhayrityksiä, vaan että tullaan pikemminkin sen positiivisen mielenterveyden vahvistamisen kautta, mielenterveyden edistämisen kautta, lähestytään sitä samaa maalia, niin näitä nyt voisi muutaman esimerkin ottaa Suomesta. Kiva koulu, siis kiusaamisen vastustaminen, sen ohjelman, sen toimenpideohjelman noudattamista noudattaa jo noin 90% Suomen perusopetuksesta vastaavista kouluista, ja se on ollut 10 vuotta käytössä noin 2500 koulussa Suomessa.
Sitten Hyvä Mehtäkaveri oli tämmöinen metsästysseuroille Kainuussa suunnattu toimintamalli. Siis siellä on nuoria, jotka haluavat, ja vanhempia ihmisiä, jotka haluavat harrastaa metsästystä. Ja heillä on tietysti se metsästysase käsillä saatavilla milloin tahansa. Ja valitettavasti tietysti se voi olla yksi tämmöinen tappava väline itsemurhan tekemiseen. Niin haluttiin siis luoda tämmöinen ohjelma, toimenpideohjelma, jossa tämmöinen huoli otetaan aikaisin puheeksi. Jos siellä metsästysseuran sisällä herää huoli jostakusta seuran jäsenestä, että hänellä menee huonosti, niin miten se voidaan käsitellä sellaisessa varsin konservatiivisessa, ehkä tietynlaista lähestymistapaa ja kulttuuria henkivässä seurassa, että se ettei joudu sitten leimatuksi tämän takia, vaan että se otetaan sillä tavalla huomaavaisesti se huoli puheeksi ja opetetaan tavallaan taitoja käsitellä vaikeitakin asioita keskustelun kautta ja ohjata sitten hoitoon, jos se tarve ilmenee. Aikalisä taas oli sitten 2004 lähtien ollut käytössä oleva tämmöinen psykososiaalinen toimintamalli niille varusmies- ja siviilipalveluksen suorittaville, jotka jäävät sen ulkopuolelle, siis keskeyttävät tai eivät pääse suorittamaan tätä varusmies- tai siviilipalvelusta. Niin se on tällainen tukipalvelu elämäraiteille, on se motto siinä. Se on ollut laajalti käytössä eri kunnissa Suomessa. Sitten suoraan itsemurhien ehkäisyn työkaluja on tarjottu tämmöisessä EU-projektissa ohjeita ja näyttöön perustuvia hyviä käytäntöjä. Se hanke on jo päättynyt, mutta sen tuotoksena edelleen elävät monilla eri kielillä löydettävissä tuolta verkkosivulta. Siellä löytyy itsemurhan ehkäisyn yleiset ohjeet, sitten työkalupakki kouluille, työpaikoille ja media-alan ammattilaisille. Myös suomeksi ja ruotsiksi. Ja käypähoitosuositukset Suomessa on suomalaisen lääkäriseura Duodeckimin ylläpitämää toimintaa, eli tutkimusnäyttöön perustuvia kansallisia päivitettyjä hoitosuosituksia. Ja nyt esimerkiksi mielenterveyden häiriöiden osalta näitä päivityksiä on tehty depression, epävakaan persoonallisuuden, kaksisuuntaisen mielialahäiriön, skitsofrenian, syömishäiriöiden, traumaperäisen stressihäiriön ja unettomuuden suhteen. Ja näihin kaikkiin liittyy tietysti myös itsemurhan vaara, toisiin suuremmassa ja toisiin pienemmässä määrin. Eli tätä kautta voitaisiin pyrkiä siihen, että annetaan hyvä hoito, kun mielenterveyden häiriö on tunnistettu ja henkilö on ohjattu asianmukaiseen hoitopaikkaan. Sitten on tämä kriisipuhelin, joka on vuodesta 1970 lähtien päivystänyt. Suomen mielenterveysseura ylläpitää sitä toimintaa, ja se on tietysti näihin stressaaviin elämäntapahtumiin, tilanteisiin, kriisitilanteisiin soveltuva tukimuoto. Tästä imitaation ja median ammattilaisille suunnatusta ohjeista mainitsen vielä sen, että täältä löytyy lisätietoa Reporting on Suicide-sivusto. Se on kansainvälinen monesta eri maasta itsemurhan tutkimuksen asiantuntijoiden yhdessä media-alan ammattilaisten kanssa laatima suositus, miten itsemurha-asioita, siis yleisellä tasolla ja etenkin yksittäisiä itsemurhatapauksia tulisi uutisoida tai tiedottaa, jos niistä uutisia tai tiedotteita halutaan tehdä. Ja muutama semmoinen perussääntö, esimerkiksi tässä otettu tämä Nirvana-yhtyeen laulusolisti Kurt Cobain teki itsemurhan, ja se avoimesti kerrottiin jopa niin siis, että kerrottiin, että millä välineellä tämä itsemurha tapahtui, ja näytettiin tietysti sitten vielä kuvia kaiken lisäksi, ja sehän tietysti läpäisi koko maailman tämä uutinen, mutta valitettavasti tietysti samalla tavalla tehtyjä itsemurhia sitten ilmaantui tämmöistä tasasta odotusta enemmän tämän uutisoinnin jälkeen. Tämä tavallaan toimi herätteenä tällaisten suositusten laatimiseksi, jotta tällaisia virheitä ei enää tehtäisi. Eli ei pitäisi otsikossa kertoa, että kyseessä on itsemurha, eikä kertoa mitään siitä, millä se itsemurha on tehty. Otsikko voisi olla vain lakonisesti, että tämä henkilö on kuollut ja tietyn ikäisenä. Ei muuta otsikkotasolla. Ja välttää sitten tällaisia kuvia itsemurhapaikasta, vaikka ruumista ei siellä näkyisikään, mutta se paikka sinänsä, ajan kertominen
se on huono asia, koska se voi olla semmoinen selkeä esimerkki taas niille, jotka lukevat, seuraavat uutisia, näkevät tämän tiedon yksityiskohtineen ja löytävät siitä mallin itselleen. Niille ihmisille näitte, että itsemurha-ajatukset ovat verraten yleisiä suuren yleisön väestön keskuudessa. Niin sellainen ihminen, jolla on sillä hetkellä itsemurha-ajatuksia, jos hän näkee näitä uutisia, lukee niitä pienimpiä yksityiskohtia myöten, niin se voi herättää hänelle sen halun, kaipuun tehdä itse omalla kohdalla itsemurha ja mahdollisimman samalla tavalla kuin tämä suuri esikuva on tehnyt. Etenkin nuoret ja masentuneet, etenkin masentuneet nuoret ovat hyvin herkkiä tällaiselle vaikutukselle, joka tulee perinteisen tai sosiaalisen median kautta. Eli ei mitään kuvia paikasta, niistä välineistä, eikä myöskään suurevia omaisia hautakiveä ynnä muuta tämmöisiä aineistoja tulisi näihin uutisiin tai tiedotteisiin liittää. Sen sijaan ehkä kannattaisi siirtyä siitä yksityiskohtien tarkastelusta, että miten henkilö kuoli siihen, mitä hän sai elämänsä aikana aikaan. Se muistelu voisi tapahtua tämmöisen myönteisen kautta ja vaalia sitä henkilön muistoa sitten muistelmalle, että mitä kaikkea hän elämässään teki ja saavutti. Ja ei nyt aina välttämättä tarvitse saavuttaa mitään, mutta siis se, että minkälainen ihminen hän oli silloin, kun hän oli vielä elossa. Ja tämmöisten uutisten ja tiedotteiden yhteyteen kehotetaan siis liittämään myös tunnusmerkit, mitkä ovat itsemurhavaaran tunnusmerkit ja mistä voi saada apua. Usein tämä unohtuu edelleen näissä uutisissa. Esimerkiksi THL-verkkosivulta on löydettävissä tämmöinen esite avaimia itsemurhan ehkäisyyn. Siellä kerrotaan pähkinänkuoressa nämä itsemurhavaaran tunnusmerkit. Ja itsemurhavaara on sitä suurempi, mitä useampi näistä tunnusmerkeistä täyttyy samalla hetkellä. Ja siellä kerrotaan myös, että mitä sen jälkeen pitää tehdä. Tärkeintä olisi, että tätä henkilöä ei jätetä yksin. Siis jos joku, jonka tunnet, läheinen tai jos siis omalla kohdalla tunnistaa itsemurhan vaaran, niin pitää toimia seuraavasti. Ei tulisi siis olla yksin, eikä jättää, jos on tämä toinen henkilö, jättää häntä yksin. Ja sieltä ympäriltä pitäisi poistaa kaikki tämmöiset mahdollisesti tappavat välineet välittömästi sen jälkeen. Sitten täytyy harkita, miten kiire tässä asiassa on. Jos tarvitaan välitöntä hätäapua, sitä vartenhan on hätäkeskus olemassa, jos se hätä on todella juuri sillä hetkellä sellainen, että tarvitaan välittömästi apua. Sitten tietysti, jos ei ihan niin kiire ole, niin jos sairaala tai terveysasema tai muu terveydenhuollon piste on lähellä ja siellä päivystetään, sinnehän voi hakeutua ja pyytää apua terveydenhuollon ammattilaisilta. Tai sitten, jos ei ole niinkään kiire, niin kannattaa muistaa tämä kriisipuhelin ja sen sinne voi soittaa. Se päivystää nyt lähes ympäri vuorokautisesti viikon jokaisena päivänä, paitsi viikonloppuisia juhlapyhinä kello 15 alkaen aina aamuun kello 7 asti, mutta siis arkisin vielä pitempään. Näin, tässä tämä minun osuuteni. Kiitos teille.